Morjens. Taas olisi tää punton korjausprojekti edennyt jonkun verran. Eikä nyt olisi keula aika lailla läjässä. Niin, tai no läjäs ja läjäs, mutta sanotaanko, että kasassa. Kuulostaa paremmalta. Eikä nyt se on täysin suora. Täysin suora tosiaan nytte. Täällä on tää välijääkin kiinni jo ja muutenkin aika hyvällä mallilla alkaa olla. Nyt pitäisi seuraavaksi vaan sovittaa tää puskuri. Mä tohon tommosen tuennan tohon keskelle laitoin, joku nuo lisävalot painaa niin paljon. Tuolla mulla nuo onkin. Tosiaan ne vaan painaa niin paljon, että pitää tommonen tuki tohon kehittää, kun tää on vähän tämmönen tuuningimpi puskuri, niin tossa on niitä ripoja tosiaan tuolla keskellä ollenkaan. Niin, ja mä tosiaan katoin niitä valoja, mitä mulla tuolla nyt oli, ne tän punto alkuperäiset valot. Ja niissä on ne heijastinpinnat niin huonot, että ei tosiaan kannata lähteä niitä tähän laittaa. Eli mä tilasin jo uudet tähän. Tosiaan uudet valot, niin pitää niitä nyt ootella tässä. Siinä menee jonkun aikaa. Mut se ei haittaa, koska tähän tuli nyt, tai meni muutakin ongelmaa. Eli tosiaan kun mä ton paisaria katoin syyläristä, niin siellä oli halkeama sillä alhaalla. Elikkäs tuolla oli halkeama, missä on tuo kiinnike. Niin tämähän oli vuotanut tietenkin tämä syyläri sieltä, ja tässä oli tää melkein tyhjä tämä säiliö, paisentasäiliö tosiaan, niin ja siinä kävi se, niin tämä tosiaan vähän taittu tämä kilven, tai tää kilven alla ollut teinättämä lisävalojen. Niin toi niin ruosteinen muutenkin, niin mä ostin tohon uuden suoraan. Mutta jatketaan nyt tätä juttua. Elikkä taas on nyt varmaan käynyt niin, että tästä on mennyt kannen tiivistä, kun tää savuttaa valkosta nyt tää auto ja kuuluu joku epämääräinen semmoinen sirputusääni välillä. Eikä mä nyt epäile, että tästä on tosiaan nyt kannen tiiviste nyt mennyt, eli pitää se nyt katsoa, eli purkaa kaikki tosta pois. Mä veikkaan, että sieltä paisarin halkeamasta pääsi ilmaa jäähytysjärjestelmään ja sieltä sitten sen avulla tuli ilmatasku noihin letkuihin jonnekin, niin sen takia se ei näyttänyt ollenkaan tuo moottorin lämpötila oli aivan normaali, tai siis jäähytysnesteillä lämpötila. Eli siellä oli varmasti ilmatasku jossain välissä. Mulla on tässä tuo harvinaisempi moottori, niin sen pitää tilata jostain sen tiivisteen tähän, kun se normaali ei käy tähän moottoriin. Niin sen takia mä nyt vaihan nuo valokit tohon, tai mä tilasin jo tosiaan kannen tiivisteen ja uudet valot tähän näin. Niin pääsen tästä asentamaan. Autodokilta tulossa. Mutta joo, tämmöstä nyt tähän väliin. Mä nyt jatkan tätä videota vielä kohta, niin katsellaan mihin asti tänään päästään. No niin. Nyt siellä olisi puskuria jo paikallaan tai niinku suurin piirtein ja lisävalot on siellä ja näin poispäin, että ihan hyvällä mallilla tää nyt
alkaa olla. Tosiaan ne etuvalot sitä vielä puuttuu, mutta muuten on kyllä ihan hyvä nyt. Puskuria piti aika paljon morota, kun siellä on se välijäähy tuolla raos. Siinä oli tosiaan vähän se hommaa. Ei nyt mitään se ihmeempää. Ja isävaille mä pistin uuden telineen tähän. Se oli niin mutkalla se vanha, niin en mä sitä viittinyt käyttää enää. Mä nyt sinne pisti uuden sitten. No joo, mä nyt tähän lopettelen tämän päivän hommat. Täällä on ihan älytön myräkkä ja lunta tulee ja ei nyt ihan hirveän kylmä oo, mutta tuo kylmä tuuli tekee tästä kelistä. No joo. Nyt nukkumaan. Morjens.